vitun dorka. Kato, oli sillä ratin takana joku taapero. Me katsottiin, että joku ritaari S:n auto sieltä tulee, kun ei edes päälakea näkynyt ratin takaa. Ja pitkä puhalus. Että sellainen lukema tällä kertaa. Kyllä tässä jotain epäilyttävää on selkeästi tekeillä. En vaan tiedä vielä mitä. Minä pidän sinua silmällä, nulikka. Ala laputtaa. Vitun mulla. No päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? No mitä helvettiä? Kuulepa, nyt ois oikein sisun näköinen homma tässä. Käy jakamassa näitä H-kaupan mainoksia tonne kyläläisille, niin minä maksan sulle sitten vähän siitä vaivan palakkoon. Ei muuta kuin käyt puottamassa vaan jokaisen laatikon yhden mainoksen, niin sillähän se siitä sitten. Miltäs kuulostas? Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen.
morjesta tiski ja tiskit koneeseen. No voi helvetti! Ah, no ehto on möllykkä tää sinullekin. No niin, no, nyt ajattiin löytää sinun tulevaisuuden ammatti, kun sinä oot nyt tehokas tuossa hommassa. Maksetaan nyt hyvästä työstä oiva korvaus. Marjatta! Meidän on rakkahin. Toisen löysit ja lähdit luotani. Marjatta, oi marjattain mun. Marjatta, oot vuolukain mun. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen.
aamuyöllä 10-14. Päivällä tuuli voimistuu edelleen, iltapäivällä 12-16. Paikoin sutuanta sumua, yöllä nähdä. Taivo. Etelän puolesta tuulta 20. Mä nää. Aamusta alkaen 4-7. Paikoin sutuanta. Kahden vuorokan sisään tietysti.